liittää sitten jonkun ihmisen kuvaksi, joka siis soittaa. Seuraava ominaisuus on kamera. Tässä on ihan sanotaanko perus hyvä kamera. Megapikseliä suunnilleen. Jonkunnäköinen kuvavakautus siinä on, se osaa jonkun verran vakauttaa sitä kuvaa. Sen huomaa sitten, kun itse ottaa kuvia. Että jos nyt vaikka otetaan tuosta boksista kuva, niin me voidaan se tehdä ikoni tuon nurkassa. Niin se kertoo tälle, että miten päin tämä kamera on. Joka on toi nurkassa kuin tuossa keskellä. Eli kuvat siis kääntyy automaattisesti oikeinpäin sen mukaan. Otetaan nyt sitten kuva tuosta laatikosta. Se kuva imeyty tuon nurkkaan, eli se menee suoraan kuvakirjastoon. Ja siinä on nyt meidän äsken kuva, ottama kuva sitten. Niin, poistaa sitä. Voit zoomata ihan ja kotteilla. Eli ihan hyvin toimii sekin. Tuo pääsee suoraan kameraan. Sitten on YouTube, joka siis ei toimi Safari-selaimen kautta tässä puhelimessa, mutta toimii. Toimii muuten kyllä, eli tämän YouTube-sovelluksen kautta. Ja se on mun mielestä tähän riittävä. Tässä on mahdollisuudet, joku katsoo Featured, sitten on Most Viewed, Bookmarks, Search. Eli voi etsiä siis nimen kanssa, tänne voi kirjoittaa sitten mitä tykkää. Vaikka matka. Ja etsitään. Siellä on Matti Nykästä sun muuta. Sitten täältä saa tietysti lisää. Siellä on viimeisimmät, eniten äänistetyt. Ja sitten on ihan selailuhistoria, että mitä oot katsellut. Sitten on pörssitietoja, jos niistä tykkää. Tästä voi valita päivä. Tuolla on 1 kuukausi, 3 kuukautta, 6 kuukautta, 1 vuosi, 2 vuotta. Tämä on nyt esimerkiksi Applen. Tuolla on Googlen. Veikkaan, että se on mennyt ylöspäin. No nyt se on kyllä laskenut. Laskinnon jo aika reippaastikin. Taas Yahoo. Yahoolla näyttää olevan aika ylä- ja alamäki. Joo, eli siinä oli se. Sitten on tietysti Google Maps. Tämä on erittäin kätevä sovellus. Ja sieltä löytyikin jo maantalista jotain. Elikkä China Jasmine. Ja ilmeisesti on ravintola. Me voidaan tästä, täällähän voi hakea siis ihan mistä mihin, eli se valitsee reitin ja laskee sen sulle, sitten sä voit etsiä paikkoja. Tuolla on kulmassa pieni ikoni, se paikantaa, missä me ollaan, kun sitä painaa. Ei ole siis GPS, vaan käyttää wifi-yhteyksien tietoja ja sitten laskee operaattorien tukiasemien avulla paikkaa. Täältä oikeastaan alareunasta, kun painaa, niin me saadaan tää sivun reuna ylös, me voidaan pudottaa uusi tommonen nuppineula sinne, me voidaan tuoda esiin tai piilottaa liikenneruuhkatietoja. Tässä voidaan valita kartan tyyppi, eli se on joko ihan toi pelkkä kartta, joko satelliittikuva, niiden yhdistelmä tai sitten ihan vaan lista niistä ajo-ohjeista. Ja sitten kun aina löydät täältä jonkun paikan, eli etsit toiminnolla, niin sitä voi klikata tuolta sinistä nuolta, niin se tuo paikan tiedot, siinä on puhelinnumero,
paikan sähköpostiosoite ja osoite tuossa, ja täältä voisit hakea sinne osoitteita ja sieltä jonnekin osoitteita. Ja tästähän klikkaamaan numeroon, niin voidaan soittaa sinne. Ja myös web-sivu toimii samalla tavalla, että kun klikkaan tuosta chinamarket.fi, niin se avaa sen selaimeen. Näin. Seuraavasti sää. Sään se päivittää kans joko Edgin avulla tai sitten ihan Wifin avulla. Nämä kaikki suurin osa tässähän on ihan verkkopohjaisia toimintoja. Et ilman nettiä käytännössä tämä puhelin on aika avuton, mutta rajoittamalla datasiirrolla oikein hyödyllinen. Näitä voi tällään heitellä tästä tai sitten voi ihan hitaasti liuuttaa myös. Ihan miten itse tykkää. Ja näitä saa lisätty tänne, kun klikkaa täältä alanurkaa infoa. Ja sitten vaan tuolta plussaa, niin sinne voi lisätä ihan. Sitten halutaan lisätä vaikka Helsinki. Kirjoittaa Helsinki ja etsitään. Ja löytyy Helsinki. Nyt mulla on lisätty sinne Helsinki. Tuosta valita sitten Fahrenheit tai Celsius-asteet. Ja siinä on meillä Helsinki. Kello. Täällä on maailmankello. Sinne voi siis lisätä erilaisia kelloja, että mitä on kello jossain toisessa paikkaa maailmaa. Aika turha sanoisin. No jos, ehkä nyt jos matkustaa jatkuvasti jossain maissa, niin tästä on hyötyä. Tai on töissä Ruotsin laivalla tai muuta. Ei tarvitse laskeskella niin paljon. Sitten on herätyskello. Sinne voi lisätä herätyksiä tuolta plussasta. Iltapäivään, aamupäivään, minuutit. Siellä on äänen, voi valita itse. Ja sitten ihan teksti, mikä sinne ilmestyy. Ei nyt laiteta mitään herätystä. Sitten on stopwatch. Siitä voi painaa kierroksia. Pysäyttää sen kokonaan. Sitten on ajastin. Ajastimen täältä voi laittaa maksimissaan 23 tuntia ja 59 minuuttia. Ja sitten tuossa on, että mitä tapahtuu kun, ja mitä tehdään ja mitä soitetaan, kun ajasti menee umpeen. Siinä on siis kello. Laskin on tällä hetkellä tässä 1.1.4 sijaan peruslaskin. Tämä on ihan kiva. Tässä on hyvä näppäin tuntuma.